mukavaa, kun kysyit. Voisimme aloittaa siitä, että te antaudutte välittömästi. Voi ihanaa. Kaikki 4 prinsessaa. Asia on näin, arvon naiset. Haluan taikavoimanne. Antakaa ne helpolla, tai sitten tehdään asiat vaikeimman kautta. Toivoinkin, että valitsisitte vaikeimman. Helppo nakki. Tuo ei ole prinsessa. Rubber, etsi hänet nyt! Ne tuhlaavat taikavoimansa juhliin. Vaikka olisi parempiakin käyttötapoja. No, vastatkaa! Täällä ollaan, teidän korkeutenne. Missä? Täällä. Ei, ei, oikealla. Katsokaa oikeaan. Minun oikeaan. Joo. Se on Sakaanasin sauva korkeutenne, jonka kautta saatte tämän maan 4 prinsessan taikavoimat. Pian teillä tulee olemaan 100 armeijan mahti. Antakaa 3 päivää. Kaikki on valmista, kun tulette. Minä hoidan tämän. Löysitkö prinsessan? Tarvitsen kaikki 4, että sauva toimii. Se prinsessa ei estä minua saamasta sarveani takaisin. Alus lähtö valmiiksi. Siis, miten pitkälle se luulee pääsevänsä yksin? Kyllä he täällä ovat. Kuunnelkaa. Tästä meni ohi pieni violetti poni. Kertokaa, missä se on. Ai, kaverinne. No, kuka on tämä Capper? Helvet, pikkuponi. Tempest! Luotitte ventovieraisiin. Iso virhe. Iso. Napatkaa hänet heti! No niin, mihin he matkaavat? Sitten kun saan prinsessan. Siihen asti sinun kohtalosi roikkuu ilmassa. Hienoa, ilmoittavat sijaintinsa. Hauskaa muuten. He eivät näköjään menekään Mustakallosaarelle. Missä poniprinsessa on? Kai te ymmärrätte, että jos te piilottelette karkulaisia, myrskykuningas voi suuttua. No niin. Lasken 3, ja jos ette kerro, missä he ovat, aluksenne uppoaa. 1, 2, 3. Mitä? He ovat menossa Aerys-vuorelle. No, mitäs pettureille tehdään? Voi ystävyyden prinsessa, jolla ei ole ystäviä, eikä pakotietä. En ole kuin sinä. Olen paljon enemmän. Silmäni avautuivat, kun ystäväni pettivät minut tiukan paikan tullen. En näköjään ole ainoa. Joko alat ymmärtää, ystävyys petti myös sinut. Älä anna myrskykuninkaan. Taikaasiko? Luulitko, että saat pitää sen itselläsi? Anna vähän toisillekin. Palan halusta näyttää muille poneille, mihin todella pystyn. Se ja sen kaverit hangoittelivat vastaan, mutta nyt se on yksin. Siitä ei koidu ongelmia. Teidän korkeutenne, te lupasitte palauttaa sarveni ja... Jos annatte minulle sarveni takaisin, käytän taikavoimiani palvellakseni teitä. Mutta... Meillä oli sopimus. Pidä kiinni! Miksi pelastat minut? Nyt korjataan tilanne. Yksi asia täällä ei koskaan muutu. Juhlat. Mutta... Sarveni... Muistathan, kun sanoin, että haluan näyttää kaikille muille, mihin todella pystyn. Se ei itse asiassa ole oikea nimeni. No mikä sitten? Se on Felicia.
devil pop berry twist.